Edes elätän. Ja on valmis tukea, vaikka mä ihmettelen, tuleeko noista sun touhuista ikinä yhtään mitään. Niin kaiken tämän lisäksi siinä sivussa viihdytät jotain saakeliin lutkaa. Ja lisäksi täysin avoimesti mun läsnä ollessa vastaanotat jotakin tekstiviestejä. Kulta! Hei, haista sinä jätkä, paska! Kun mä en Hei, nyt turpa kiinni. Missä sä oot ollut koko yön? Sohvalla nukuin. Nyt oli jakamassa Hesaria, niin kuin hyvin tiedät. Mä en usko kuule enää mitään, mitä sä sanot. Sä loukkaat jo pelkästään mun älykkyyteni noilla käsittämättömillä perhoaskartelujutuilla ja muilla selityksillä. Hei, mä en oo sun kultas. Mulla rupeaa kans kohta pinna palamaan noitten sun epäilyksies kanssa. Joka ei kiinnosta enää. Mulla ei ole mitään toista naista. Ei kiinnosta! No haista paska sitten, tämän verran kun sä muuhun luotat. Hyvää huomenta. Aha.